Moikka! Minä olen Make. Minä olen kotosi täältä Suomen Lapista. Mulla on tänään vapaa päivä ja tulin heti aamusta tänne laavulle. Minä haluan toivottaa sut tervetulleeksi lomalle tänne. Ja samalla kertoa muutamia vinkkejä, jotka kannattaa kuunnella tarkkaan. Ensinnäkin, pitää pukeutua lämpimästi. Paljon kerroksia. Villatakki, kaulan suojaus, päällystakki ja pipo ja hanskat. Valmis. Nyt on nolla keli, kun on kevät. Mutta kylmä täällä tulee, jos siellä tarpeeksi päällä. Ja talvella pakkasta saattaa olla rapiat 30 astetta. Matkalla tänne pysähdyin ottamaan kuvia kauniista luonnosta. Täällä luonnon keskellä on myös asutusta, joka pitää ottaa huomioon. Älä siis mene retkelle toisten pihoille. Makkara. Onpa hyvä. Aha. Koti jo päin. Vaan täällä päin tainnut olla roskista. Roskat mukkaa. Reppu ei se sen kummempi homma ole. Etteivät jää tänne luontoon pyörimään. Se on tärkeä homma. Olipa kiva taas käydä rauhoittumassa luonnossa.